Helppokäyttöinen Anvia TV-sovitin tuo sähköiset palvelut käyttöösi kotisohvalle. Esiasennettuna käytössäsi on akkuna hoiva- ja ajanvietäpalvelu. Akkuna on loistava apuväline esimerkiksi kotihoidon tukemiseen tai yhteisöllisyyden lisäämiseen. Laitteen asentaminen käy helposti ja nopeasti. Liitä vain HDMI-kaapeli ja virtakaapeli. Pointerihiiren avulla käytät laitetta vaivattomasti. Halutessasi voit käyttää myös nuolinäppäimiä. Käyttöönoton asetuksessa valitaan kieli, ruudun koko, verkkoyhteys sekä aikavyöhyke. Alkuasetuksien jälkeen on hyvä asentaa uusin päivitys ja laite on käyttövalmis. Akkunasta löydät tiedotteet, kuvapuhelut ja kohderyhmälle räätälöidyt videosisällöt. Kauppakadun avulla löydät lähelläsi olevat palvelut. Akkunan lisäksi mahdollista on myös hoitaa pankkiasiat, lukea sähköpostit ja käyttää selainta omiin käyttötarpeisiin. Voit myös ladata lisää tarvitsemiasi sovelluksia Play-kaupan laajasta valikoimasta.